ja valitettavasti välistä, eli hylkäys tuli radalta. Valmistaudu vaan lähtee numerolla 4 Pison Havanaismuusa, ohjaajana Laura Ruohonen Tampereen seudun koirakerhosta. Ja valmistautuu numerolla 5 Itte, numero 9 Nemo ja 10 Rio. Näin Jousi pääsi maaliin. Eli nyt lähtövuorossa numerolla 5 Pison Havanais. Nyt oikein tiedä lausuttaa Kikke vai Sikke. Seellä kuitenkin. Ja ohjaajana on Jaana Inha Äytsen seudun koirakerhosta. Valmistautuu numero 9 Nemo ja luokan päättävä 10 Rio. Sieltähän tuli muuten 0 tulosaikaa 32.48, eli nyt pitää kyllä selvittää.